Matti 5 jäljellä, kaikki nolla, kaveri sitoo siihen. Sekin saa passiivisuus varoituksen kohdassa, se sitoo vielä pitkäänkin tossa. Ja tuolla 4. Varosta kättä. Edä kädekin. Ei se alle. Mä menen sinne alle, mä en nosti jalkaa pystyn välissä. Vilkka sisään, Joonas. Vilkka sisään. Nyt sitä on ohitusta vaan. Oikein vilkka sisään. Vai sit siitä. Paina se delari, paina se delari hukki alas vai se ottaa sen. Pitäis olla päästä kiinni, se on totta tukelankkeesta. Vähän kokeile eri suuntia. Kyllä se on. Sit uitte alat paremmin sinne. Volkswagen polvi sisään. Oikea jalka polvi sisään, sinne oli kaveri paljon Jaakko, Gabriel, Oskari, 294, sieltä on valot päällä. Volkswagen polvi sisään auto. Jaakko, Gabriel, Oskari, 294. Mitä valotte painoa siinä päällä? Valot on päällä. Joo, ota se, toit nyt ottaa sen jalan alt kontrolli, se mitä äsken olit tekemäänkin. Jos tuntuu, että tasapaino vaan pitää. Vähän eri suuntia, vähän eri suuntia. Sä oot paremmassa positiossa kuin se tällä hetkellä. Toivo sieltä käden otti se grippiin, haluan lopetusta jotain. Mut mennä sen pyöriä läpi, jos tuntuu sen. Tai sitten haet X-kaasin kunnollisen, peräät oikein elan polven sisään sinne. Jes. Mitä Matti tasapaino hyvänä koko ajan? Jes. Jes. Nice. Mitä se jalka? Pidä siitä jalostakin. Sit tarvii kohta liikahtaa aika lujaa. Se on okei sulle... Voittaja. Lemark Haan, Porin kamppailu keskus. Pistä vaan paino sen jalan päälle. Jes, invertaa vaan, invertaa loppuun. Jes, hyvä Matte. Sitten menee purppurivyöstönä vaan meidän sarjaan, että tulla yksi. Just siihen suuntaan. Just siihen suuntaan. Ja Aleksi Kylmälahti maalin kertaan. Varo vähän sitä omaa polvea. Ja voitte... 2 minuuttia ja 40 sekuntia jäljellä. Kaikki pisteet on 0-0. Ja purppuraväestön sarjaa myös kolmosta tarjolla. Olli Toikkanen, Kuopion Great Factory ja Sami Raijas, Sisu Kym. Jes, nyt! Olli nyt sä tiedät mitä tehdä. Jes, pidä itses lähellä siinä. Pidä itses lähellä ja tuo painetta. Yeah, just näin. Hyvä Matte. Pidä itse lähe, kaveri on väsynyt. Kaveri on tosi väsynyt. Kärpäin. Se on helpompi positio sulle olla. Kärpäin. Nyt vaan pidä itse lähellä. Pidä itse lähellä. Jees, hyvä. Matti, 2 minuuttia jäljellä. Kaveri on väsynyt. Viimeinen kuulutus, Olli Toikkanen. Kävi lähellä. Jes, jes, jes Matti, tuli nätti, tuli nätti. Nyt kontrolli, kontrolli. Jes, pisteet tulee. Pisteet tuli. Johat 3-0. Nyt vaan pidät siinä, minuutti 30 aikaa. Pitele vasta siinä, sulle ei mikään hätä. Kaveri on väsynyt. Jes, mikä on hyvä lähtö omiin peleihin. Jes. Pidä vaan siinä. Ai parempaa kontrolli. Kontrolloi vaan. Jos se roikottelee siellä käsiin, sä voit ottaa niistäkin jotain. Kiusaa. Sä voit alkaa ottaa oikeesti vähän riskejä. Jep. Pidä vaan siinä. Minuutti aikaa. Varmasti käden kanssa. Jälleen purppuroiden avoin sarjaa. Pelaat vaan varman päälle. Kiusaa niillä käsillä. Pidä kontrolli. Joo, hae se käsi. Jes. Nyt vaan oo siinä, pidä siitä kädestäkin. Tulee taputus, tulee, oi oi oi, taputus. Jees, hyvä tulee. Hyvä. Ja kakkosta vettelu päättyy. Hiivonen täyttä aikaa. Voittaja Kivurallo. Mattias Kasurden, Polan syystä tiimi.